Joo. Onko minä nyt tien? Ei oo mitään. Just oikein. Onpa täällä paljon omenkaita. Ja paljon en nyt se kärme mulla supatti korva, että mulla pitää tarjota omena. Ja sitten tapahtui ihmeitä. Tässä pasua omena. No, maistetta. No ei oo oikein. Mikä omena? Maistelipa tätä. No, onko tämä sen kumma? No, maistin. No, tuntuuko missä? Otan vielä ehkä. Ei oo huvi. Ei oo oikein minun mielestä. Senkin limanuljaska. Miten poimimaan omenoita? Missä Sankko? Mitähän sieltä nyt? Antakaa Sankko, poimin omenoita. Ei nämä paratiisin jutut toimi täällä näköjään. Ei täällä kuulla, etelä talolla semmosia tiiä. Otta, anna mulla Sankko, minä poimin omenoita. Hirveästi ihan muita. On kyllä paljon. Tämmössä on noin valakkeen kuulokset täällä kanssa. Voiko tähän laittaa sitten myötä omia? Mä ajattelin näin. Mistäkö tästä on? Minä voisin tähän lisää. Minkä niminen lajike tämä on, missä on näitä punaisia? Pieni. Minä tiedän, että tämä on hermunvanha puu. Mutta lapsi. Joo. On se iso, se on talonkorkunen. Tässä on samanikäisiä puita kaksi näillä paikoilla, mutta myrsky katkaisi molemmat. Jaa. Vanhoja puita. Yksi hirmu makkeet omenat on tuossa navetan piädyssä, mutta sekin kuoli sitten pystyy. Onko teillä säkkiä tai jotain? Onko meillä säkkiä? Ei meillä ole, no se laatikko missä on niitä pottuja. No, mutta jos teillä on pottulaat, me tuotiin teille pottuja. Meillä tulee vaihtokauppa, me tuotiin pottuja, otetaan omenoita. Onko teillä omat mieporuun? Joo, tää tulee niin hirviästi, että ei saa jo mihinkään niitä menemään. No. Mä yhden laatikon kuokin, niin siinä meni vasta puoli penkkiä ja niitä penkkejä on 16. Ai, no. 30 laatikkoa. Ja mä luulen, että siinä yhdessä laatikossa on 20 kiloa. No ei jatkota. Me ei ole tehty perunaa monen vuotta, varmaan 2-3 vuotta aina. Joo, mä muistan, että yksi video sulla oli pottua. Missä sulla? Eikö sulla oli säkin? Se on tuosta vähän alaspäin. Joo. Noista puusta. Niin, siinä on noin jyrkkä rinne tuossa kuitenkin. Tuossa omenapussahan on kansan vielä omenoita tuo. Joo. Niin täällä on maasakin näin paljon. No. Eikö ne jänekset täällä syö puuta ja omenapuuta? Meillä ne aina jotenkin talvella, kun ne yltää noihin oksiin, niin ne syövät. Joo. Meillä ne parkkasi heti sen yhden puun. Se oli jo melkein tuon kokoinen, niin, joo, niin se, ne parkkasi sen aivan kokoon. Niin kuin koneella olisi jyrsitty. Nyt mä tein siihen semmoisen kehiko ympärille sitten koiraverkosta 2 metriä korkeaa. Niin, kun niitä sinä päivän kyykkiin. Niin. Se on kovaa.
Äkkiä tullu sankko täyttä. Niin, nyt vielä toinen sankko ja kolmas. Meinaatko tehdä sitä mehua vai tuota sitä sosetta? Minä? Niin. No tuota minä poimin kyllä tässä isäntäväessä niitä, jos ne tarvitsee. Niin, no ilman työkin otatte niitä tietysti. No kiitos. Mielelläni omenoita kyllä ottaisiin. Ne on tosi hyviä. Ei, mutta pitää vaan astioita hommat, että se ottaa menemään. Että kahta, onko jotain pahvilaatikoita tai jotain. Tuoksu tuli hyvällä. Tuossa pottolaatikossahan tietysti menee jonkun verran. Niin, siinä kun vähän pesassa on. Minä otan vaan sen, mitä mahtuu pottolaatikkoon. Mähän pesin ne potut. Kyllä jostain pahvilaatikoita varmaan löytyisi, niin saattaisi. Ei, siis minähän tietysti, siis omena on minun lempihedelmä. Joo. Minä varmasti otan sitä niin järkyttävän määrän. Sitten mulla keittiössä on semmoinen viikon kokonainen show. Pitää keittää hilloa, mehusta, tehdä piirakoita. Joo. Ja sitten minä teen yötä päivä, sitten minä olen vihainen ja Hannu saa kärsiä. Näin. Täydellinen omeen. Niin, hyvän näköisen, kun osto omeen. Kyllä todella hyvin. Ja muu. Tuoksukin aivan eri lailla kuin kaupan omeen. Niin. Siis niin terveitäkin, että ei mitään. Se, olisiko ollut tuo helle, jotta se ei sitten tullut niihin noita... Ei mitään niinku tummuun. Niin, eikä matoja ehkä. Niin, ei. Mutta jos omenassa on mato, niin sehän tarkoittaa, että ei ole säilöntäaineita. Niin, no se on. Luonnon mukaan. Niin. Kukki sanoi aina, että älä pelkä niitä matoja, mitä sinä syöt, mutta pelkä niitä matoja, mitä syöt sinua. Niin. Tuolta oksia niin paljon. Mutta tuonne jäi vielä, kun ne yllällä, niin tuohon... Joensuun luota, niin käyvä. On jo kahtena syksynä käynyt. Tuossakin on hirmu paljon tuossa. Tuo nahapuu tuu. Tässä on isompia sitten. Missä? Niin tässä pussa on isommat kuin tuo. Tuolla on semmosia pienempiä. Niin tuossa pussi on. Niin. Mikä makuinen se on? Eikä vähän makkeempi, jos tuossa maistuin yhden kuin tuo nämä. Joo. Pitää maistaa tuota. Joo. Nimeä. Joo. Niihin ei tuu mitään tauteja yle, ei matoja tai semmoisia. Ei. Joo. Nää kalatkin jää kyllä, että en tiedä, että se on. Joo. Vaikko sä innä sinne puun juurelle täällä? Minä vaan tuohon alle. Joo. Minä puulla, eihän ne tuonne siellä no, ulommaiset oksat, niin niin etkään pitää kyllä. Jaa. Ei juurelle. Jaa, joo. Niin ne pienimmät juuret on siellä kaukana, niin, nehän ne ilmeisee. Niin, joo. Tuosta jo keräsivät auton peräkärrilleen. Puhuta mitä nuorta. Jaa. Joo.
Kyllä siinä 20 tahtoo. Ottako viinimarjoja poiminut? Tuollahan on pensaa vielä, pensaissa vielä en, vähän. On meillä niin paljon pakasteessa. Joo. Siitä serkkutyttöni jo käy kerreemässä ja tuota, mutta nythän nuo räkätit rupeaa käymään. On paljon hävinne jo. Joo. Viinimarja mustat jää kerreemätä näistä, joissa on ne 10 litriä. Joo. Ja äkkiä räkätit, ei monta päivää ole kun ne on. Jaa. Joo. Meillä ei ole nyt on räkättäjä, mutta harakoita on isoja harakoita. Joo. Mä en tiedä, syökö ne noita, no, Mari? Syöpä. No, ne saattaa syödä nekin. Ja närhit on semmoinen. Niin joo. Ja närhi on muuten semmoinen, se syö pottuakin, jos ottaa se pellolle. Joo, se hakkaa semmoisia viiltoja. Tämmöis on mukava homma. Paljon parempi kuin perunan nosto. Niin. Olka tykkää tästä hammasta enemmän kuin perunan nostosta. Joo. Aina se mukavampi sopii. Tänne on paljon kuttuna. Teillä on vähän käy kyy. Niin, se on perunanotto. Se on aika yllättävän raskasta, vaikka ne ei kovin raskaita ne potuttaa, mutta kun niitä siinä päivän kyykkii, niin se on. Ne on kovaa homma. Äkkiä tullaan sankko tähän. Niin, nyt vielä 3 sankkoa ja 3. Meinaatko sä tehdä niistä mehua vai tuota sitä sosetta? Minä? Niin. No tuota, minä poimin kyllä tässä isäntäväen. Niitä, jos jaa! Niin, ilman työkin otasta, niin kiitos. Kiitos. Joo. Mielelläni omenoitakin haukkaisi. Ne on tosi hyviä. Pitää vaan astioita hommata, että osaa tämmönen. Sitten katsotaan, onko jotain pahvilaatikoita. Tuossa pottulaatikossahan tietysti menee jonkun verran. Niin siinä kun vähän pesas on. Minä otan vain sen mitä mahtuu pottulaatikkoon. Mähän pesin ne potut, ettei sinne pitäisi paljon hiekkaa olla. Hiekkaa olla siinä laatikossa. Minä joo, ei tietysti, että omena on minun lempihedelmä. Joo. Ja minä varmasti otan sitä niin järkyttävän määrä. Ja sitten mulla keittiössä on semmoinen viikon kokonainen. Suu. Pitää kiittää tilloa, mehusta, tehdä piirakoita. Yeah. Ja sitten minä teen yötä päivä, sitten minä olen vihainen ja Hannu saa kärsiä. Tämä on ihan täydellinen. Osto-omeli. Siellä on vaihio-omeli ja muua. Joo, niin ettei käveleen sopinut, oli siinä alla niin paljon. Olisiko kalastu? Minä tuota... Mutta jos omenassa on mato, niin sehän tarkoittaa, että ei säilytä häntä. Joo. Luonnon mukaan. Niin. Minun tuohon piti pönkät laittaa, kun kakki on. Tuolta ei ole kakko. Tätäkään niitä matoja, mitä syöt sinua. On punaisiahan tuolla on. Joo. Niin tuolta oksia niin paljon on. Joo. Mut tuonne jäi vielä, kun ne yllällä, niin... Joo. Tuohon... Joensuun luotannin käyvät. Kahtena syksynä käyvät kerteenä. Tuossakin on hirmu paljon tuolla. Tässä on iso. Mitä se minun pikkuserkku sanoo, että ne omenapuun taimet, niin ne kasvatetaan jotenkin pihlajan, niin kuin pihlajan juuressa jotenkin, että se yhdistetään jotenkin siihen ja sitten se rupeaa kasvamaan. Se käyttää niitä pihlajan juuria siihen alakuun. Joo. Ja sitten ne vasta myyään tuolla taimitarhalla niin kuin omenapuun taimi. Se on ihan pikku omenapuun. No kuokin, että näitä
Tuo valakko kolme otettiin silloin, kun tässä oli kaksi. Tuohan tuo lähti kannosta tämä, mutta se on talvojomien. Joo. Niin myrskykuvat. Jaa. Yhden kerran pyörän myrsky tuli niissä, kun omenat lenti hyvä, kun ei ikkunat säädä. Jaa. Se kun pyöritti, omenapuun katkesi. Jaa. Jaa. Ihan juuresta niin kuin kiertellä pyörää. Joo. Saatko niitä ihan järkeä poimia kaikki peräkkäin? Vai pitääkö valikoida vaan punertaa semmoista? No, pitää ne kaikki ottaa pois ja laittaa talteen. Niin se on vähän, nyt kun ne jää pitemmäksi aikaa, ne ihan kypsäksi mennä, niin ne ei sitten säädy. Jaa, niin. Jaa. Joo, se on parempikin poimia niin vähän raakana. Niin. Jaa, joo. Mutta on niitä huomenna kai tullut lisää kerreemään mitä omenia ja viimaarjoja, mutta nyt näkyy linnut viimaarjoja. Joo. Ne karviaisia on tuossa aika paljon on jo hävinnä pois. Jaa. Katoutu noista niin lehdissä. Jaa. Noista niistä kilo äkkiä kertyy tuolla, kun on yllällä isoja omenia. Joo, joo, niin joo. Kun sen ei olisi pitänyt kasvaa tämä kuin ihan minipuu. Jaa. Joo. Tässä nuo latvat katkoja poikkeen. Joo, niin että se ei kasva tuonne ylöspäin niin paljon. Vai joo. Mikä se olikaan tuo keltainen kukka, mikä sen nimi on? Olkalla on ihan samaa kukkaa. Kultapallo. Ne. Joo. Kultapallo. Joo. Tuo ei nyt kaavan kukkinnakka tämä, kun no, niin kovat sattiin. Ensi heille on ja ne ei kasvanne ja, ja nyt on kylmäkerkisiä. Joo. Nämä oli ne juriinit, mitä haettiin teiltä. Joo. Niin tiedätkö, ne kasvan komeasti, oli nupulla ne. Ihan. Niin tuli se hallayö. Joo. Se vei kaikki. No. Ne ei kirjannut edes alle. No meillä ei ole vielä kukkina, tuossa on kuppessa niitä. Ei ole vielä, se on harvoin tiellä. Niin aikaisemmin pitäisi aina peiton alle laittaa niin, keväällä. Minä kans meinasin, että minä ensi keväänä istutan sisällä. Niin. Johonkin ruukua ja sitten ulos no. Vasta. No sehän kesti aika kauan, kun se oli kylmää silloin kesäkuun alussa, niin ennen kuin ne nousi pintaan. Että silloin jos se olisi vienyt sisälle, niin se olisi olis hyvä se harso laittu. Ja, niin. Ja peiton alla, jotta ne lähtisi kasvamaan. Joo, niin silloin. Nytkään ei kerki kukkia. Hyvä, jotta ei ole viime yönä jo palehtunut. Joo. No Simo, siitä nukulla. Ei ole vielä paleempi. Joo, tuossa tilanteessa ne oli meilläkin justiinsa silloin 24. päivä. Ei. Vielä, mutta ei enää. Nyt kun ei ole pystynyt, niin minä aikaisemmin laitoin tuohon aina ja sitten peikin. Joo. Aina ne siellä kasvoi sitten, kun tuli, ne ihan sai melkein kuukauden olla. Jaa. Niin kerkis aina ruveta kukkimaan. Joo, niin sä silloin kesäkuussa vielä sitä harsua siinä. Niin, ihan. Jotta ne sitten kun alkoi kasvua tuommoista, niin silloin otin pois. Ja sitten vasta, joo. Ja sehän voi, jos harso on, niin saa aina yksi peikki. Joo, joo. Niin, että vaikka päiväksi ottaakin niin, pois. Niin myökin joo. Näitä maamon kanssa, niin myö aina iso harso oli kahden peijästiä. Joo. Nyt ei ole tullut hoitin sitä piirtyvää. Joo. Hauka. Kyllä se tekee pihasta paljon semmoisen viihtyisemmän olosen kuin noita kukkia. Kaikki jää nyt hoitoon, kun nämä on pioonia. Joo. Näille on kansan vitsaa semmoinen, jotta se aina tullut kuvat sattiin. Joo. Jotta se on ihan jo hyvin harvoin, jotta se ei saa vapaasti kukkia. Joo, joo. Nämä olisi pitänyt kitkeä, minäkään ei käsi kaavan tehdä aina. Joo. Aina näitä vielä on, aina nämä tuet pois. Joo. Se on aina, toisina aina mennä ihan muutaman päivän sitten kukki. Se on niin vielä, kun se on mahtavaa kukka. Joo. 20 senttiä on koolle. Joo. Onko Olkalla niitä pioneita?
Joo. Näistä on, tämäkin taitaa valaakin ja siinä on punaista ja tuolla on kanssa punaista. No. Tässä nyt on 1, 2, 3, 4, 5 on näitä pehkoja. Joo. No aina nämä puhto nyt jäi. Nyt jää tänä keväänä nuo puhistamatta. Vähän hankalassa kohti me löin vähän, jotta muuttaisin tänne puolelle ja tämän saisi ihan kun tuo likakaivo tuolla nyt käy toissapäivänä tyhjentämässä niin säärikkeen. Niin joo. Tuo perryttämään. Aha. Kun ei tuonne pellolle paljon uskalla, niin isot autot nykyisin on jo. Niin joo. Joo. Niin ei uskalla tuonne pellolle ajaa. Joo. Mikäs tämä vaaleanpunainen kukka? Se on, mikä se on tämä kukka, kun näitä on tuolla sammoon ja syysleinokukka tämä on. Joo. Niin onko tuo valkoinen samma? On, mutta se on vaan eri väri. Joo. Ja tuolla on tuolla navetan päässä, kun remontti oli, niin meillä oli tuolla, ne poistettiin pois näitä. Joo. Tämä tuo kukka on tämä minä ruukussa aina pein kukka maljakossa tätä. Tämä on hirmu kestävä pakkasellakin. Joo, joo. Ja että se ei pakkanen tuohon ei vaikuta. Joo. Kaivoon. En tiedä, tuossa nelkeikkähän tuo kaivo, vanha kaivo tässä, niin tämä puoli on vihertävä, tuo puoli kuivaa aikaisemmin. Aa, kellottu. Joo. Kun tässä on kaivo meillä, vanha toinen kaivo. Joo. Niin tuleeko teille vesijohto ihan nyt vai onko siinä oma kaivo jossakin? Oma kaivo. Tuolla on toinen uusi kaivo. Tuolla on nyt 3 metriä, Timo sanoi oleva kesä. Joo. Että eikä hirmu kallis on vesijohto. Joo, joo. Nyt ne 25 000. Joo, joo. Kun tuossa on riittää, se löytyy siihen kaivoon. Olisi tähän, mä tämän niin kuin olisi syventänä, niin. Joo. Nämä ympärysuot ojittiin, niin pohja vettu tuossa. Joo, niinhän se tekee, joo. Kuivu. Joo. Tästäkään ei milloinkaan vesi loppuna, niin tässä painu. Joo. Siinä on aina kukin, niin sen verran, että sain aina kukattaa. No miten, se, tarviiko sitä puhdistaa mitenkään sitä uuden kaivon vettä? Ei tarvitse. Joo, kun meillä on niin paljon rautaa maassa, että vaikka meilläkin tulee vettä hyvin, se on, vempinta on kyllä korkealla, mutta se on niin rautasta, että ei sitä voi käydä. Onko se porakkaudu vaan? Meillä on ihan vaan, onkohan se 4,5 metriä syvää semmoinen tavallisilla betonirenkailla tehty. Mutta ja se on, meilläkin on tuo on betonirenka. Tässä on vanhan kansan kiinteistämä. Jaa, se on ihan kivikaivo, niin. Joo. En ole ruvena silloin, kun jo vesijohot navettaan kulki ja läpi tuosta, niin tuolta löytyi hyvää paikkaa, niin 6 metriä tuossa. Jaa, joo. Joo. Tuossa on, ei ole 3 metristä vielä laskenut alle. Jaa, joo. Ja eikä tässä ylälläkään ole, siinä on se metrin heitto aina niin kuin keväällä, että siihen ei pintavesiä ei mene. Joo, joo. Mäkin silloin kun piti tyhjentää se kaivo, kun se otettiin se vesinäyte, niin mä yritin ensin semmoisella valovirtapumpulla, mulla, oliko se joku 5-6 sajan, vaan ei sillä saanut tyhjäksi sitä millään. Piti hakea konevuokrausta semmoinen voimavirtapumppu, semmoinen 3 kW, ei sillä lähti tyhjäksi. Ei sitä saanut. Kasvi, tässä on tuo uppopumppu, niin ei se monta minuuttia vantaan siihen, eikä tuohon pari sattua litraa. Joo. Työntää tuo putken täällä. Joo. Joo. No kyllä olisi kanssa, siellä on käspumppu, niin minä arvelin tuolla käytäisi aina, mutta ei ole tullut kylvettyä siellä viime kesänäkään yhtäkkiä. Joo, joo. Käspumppu oli siellä pesuhuoneessa, mutta mä näin, kun ei ole käytetty, niin ne on, ne,
määmät mennä. Niin joo. Tumia. Niin onko se semmoinen tämmöinen nitkutettava? Nei, joo. Sillä nopeasti tuli. Joo, kyllähän sillä tuli, se vaan sai. Meillä meni aina se syötti kaivoon, että isä sanoi ja äiti, että syötti meni kaivoon, niin sen piti panna. Siinä oli semmoinen luukku, mikä aukasti ja siitä pantiin syöttövettä. Joo. Sitten sillä rupesi taas tulemaan. Meillä on laatin, kun se on aika korkea, on jyrkkä ranta on siinä. Tuo mökki on korkealla, vaikka etelä on, mutta ei 10 metriä rantaan ole korkealle nosti, mutta hyvästi nosti. Joo. Olkahan on kastella kotona Kestingissä, se on paljon Tuoppajärvestä vettä kantanut lapsena, kun silloin on pitänyt pyykkipäivä, kun on ollut, niin kaikki vesi sieltä järvestä ei, kannetaan. Ne on ennen ollut. Joo. Meillä ei ole tässä järve. Niin joo, se on aika kuiva paikka tässä olikin, niin, joo, kartasta no, kokattaa. Tässä joo. On nyt tuolla on kilo, no on sitä lähemmän kilometrin lähellä. Joo, joo, mutta se Juojärvi, niin se on kaukana. Tuonne päin tuosta on lähin matka, on sitä 3 kilometriä. Joo, joo, joo. Onko siellä asutusta siellä rannalla, niin kuin vakituista asutusta? No ei ole huvilla. Joo, joo. Ne on rakennettu nuo rannat nyt. Joo. Juoveen nämä rannat, niin siellä ei saa, jos poikkeusluvalla, jos antavat. Niin. Jaa. Ne on niin paljon rakentaa. Joo. Se oli Hagmanillakin, mutta se Hagmanni myi maasi kaikki pois. Joo. Joo. Niin oliko se Hagmanni se firma, joka teki noita, oliko se keittiökalusteita? Joo. Se, ja onhan niillä paljon muuta. Joo. Hagmannilla. Joo. Tästä ei olekaan Hagmannin pari kilometriä tuo Heinäpelle ja joo. Kaikki Heinäveen puolella. Joo. Ja onko niillä tehtaitakin siellä Hagmannilla Heinäveellä? Ei sillä taida olla. Ei sillä ole Heinäveellä, mutta minä en tiedä missä päin niitä on. Joo. On niitä, tai Sorsakoskella ihan jossain. Joo. Joo. Metallialaan. Joo. Joo. No vastihan täällä nyt on se yksi akkuaineihin. Tuossa Timon mökki on sillä alueella. Jotten kun sitä olisi tiedä. Nyt vaasti painetta ei saa. 70 hehtaaria alaan, niin se on aika. Joo. Ja sitten kun vielä luostarit on tuossa, niin siihen kun nuo laivaväylän varrella olisi tuonne Savonlinnan päin toinen alue. Joo, niin ne litiumia kun ne kaivaa niin. Sieltä, sitä sähköautoakkujen niin. Materiaalia, joo. Joo. Siitä on kovaa kiistä nyt, ne on yhden kerran hyökkäytty. Jaa. Ei saa rakentaa, mutta ne on uudestaan kai ulkolainen yhtiö lähtenä nyt siitä. Joo, joo, joo. On siellä Kiimingissä, on kans nyt siellä Nuorittajoen varrella. Niillä on joku valtaustutkimushanke siellä meneillään. Ja ne siihen oli justiinsa Oulun kaupungin niin kuin lausuntoa pyytäneet. Mutta ne oli justiinsa yrittäneet sillä lailla, että se lausunnon antamisaika on heinäkuun loppuun mennessä ja niin silloin on kaikki lomalla, niin eihän sieltä mitään lausuntoa tule. Koittavat koijata kaikella lailla. Joo. On melikaisia tulla, kun se avokaivoksena on. Joo, kyllä sieltä kyllä. Niemellä tässä on nyt, kun Tuusnimeltä autokumppuun päin lähtään, siellä oli Pakkilaan tämä asbestikaivos. Niin, joo. Niin sikkin, niin se on nyt, kun se Juojärve laski sitähän Karpon ohjelmassa on. Ja ne kiisteet, kellekä ne jäp, niin sitten ne jäljet hoidetaan. Niin, ja kunhan nehän on. Joo, joo. Järven rantaan niitä vuoria, sinne niitä jätteitä ja ne kun valluu sitten. Joo, joo. Niinhän ne tekee, joo. Joo. Anno, niin. Niin, joo. Totta niin. Mäkin sit sen oranssipussi, semmosen laukun. Joo.